heippa, hyvää keskiviikkoa sinne. Heippa vaan. Tänään otan ne pienet vastuskuminauhat sieltä esille. Eli meillä olisi tämmöinen kuminauhajumppa tiedossa. Jos ei ole tämmöisiä pieniä minipärskuminauhoja, niin sitten voi käyttää tämmöistä jumppakuminauhaa ja tehdä siitä solmulla tämmöinen renkula. Ja me aloitetaan tänään jaloista. Aseta se kuminauha sinne nilkkoihin tai sääriin. Ota semmoinen hyvä haara-asento. Kato, että polvet, varpaat osoittaa samaa suuntaan pikkusen auki. Ja lähdetään tekemään kyykky ja potku sivulle. Saat tulla tänne alas ja kun nouset ylös, potkase oikealla jalalla sinne sivulle. Ja taas oikea jalka. Tehdään yksi jalka kerrallaan. Sehän tuli tasapaino samalla. Heti rupesin piputtaa. Ja tämä on minipads kuminauhojen kanssa, kun harjoitellaan, niin tarkoitus on, että se kuminauha pidetään kireällä koko ajan. Eli älä päästä jalkoja liian lähelle toisiaan, vaan niin, siellä pysyy se jännitys koko ajan lihaksessa ja kuminauhassa. Niin justi. Ei korvien välissä, vaan kuminauha tiukalla ja kireellä. Tehdään vielä kaksi tälle puolelle. Tämähän tuntuu. Ja jatka saman tien, mutta nyt vie vasemmalle. Ja kyykyssä tarkista, että polvet, varpaat on linjassa, menossa samaan suuntaan. Ja taas vatsa tiukkana. Hyvä ryhtinen asento. Kyllä. Vai? Ja vielä kaksi. Viimeinen. Hyvä. Pidä sama leveys siinä kuminauhassa. Voit pitää saman kuminauhan. Tehdään kyykky ja hyppy. Ja hypyn aikana voit kokeilla vielä vähän levittää sitä kuminauhaa sivulle. Ja sitten palaa takaisin leveään tai tähän keskileveään haara-asentoon. Kyykky ja hyppy. Ja kädet mukaan. Avaa hypy aikana taakse kädet. Ja eteen kyyky aikana. Tulee ojenteet samalla käsi. Viisi vielä. Neljä. Ja kaksi. Hyvä. Sitten tehdään kyykkykävely. Tullaan kulmaan. Peppu alas. Ja lähtään sivulle. Pienillä askelilla. Takapuoli alhaalla. Vaihda suuntaan. Rupeaa aika helposti tuntuun. Vielä takaisin. Joo, pitää koko ajan jalat auki eteen. Ja takaisin. Päästän niitä kuminauhoja taas löystymään. Ja pieni tauko. Ravista. Tehdään tuo sama uudestaan. Joo. Voiko tuo kuminauha laittaa ylemmäs? Voi. Semmoinen kohta, missä se tuntuu parhaimmalta. Tuntuu, että tuo varmaan tuo on kaikista kirein paikka tuolla alla. Nostetaanko ylemmäs? Ja taas kulmaan. Ja lähe. Kyllä musta tuntuu, että tuo äskenen oli raskaampi. Ei kollukki. Joo, nää on näitä kevennettyjä. Mitä ei kannata nyt tehdä. Lasketaan alas. Vielä kerran tonne ja takaisin. Joo, kyllä tää on paljon parempi. Tää tuntuu kaikista parhaiten. Joo. Ja hyvä. Sitten, ota sieltä. Meillä oli nyt tää keskiraskas, niin nyt kannattaa ottaa semmonen kevyt. Kuminauha tulee vähän pitempi liike. Yhden jalan maastaveto. Jääntyykö jalka vaikka sivuuttaan, niin näkyy. Joo. Vielä tosta sivusta. Elikkä jalka, me laitetaan nyt tää tänne oikean jalan alle, oikea käsi ottaa reksusta kiinni. Oikea jalka suorana, paino oikean jalan päällä, vasen jalka koukussa. Vasemman jalan varpaat saa olla tai päkiä saa olla lattiassa. Ja nosto ylös. Selkä suorana.
Keskity oikean jalan pakaraan. Tuntuu. Lantio eteen. Ja nyt vaikka me tullaan lantio eteen, niin älä kuitenkaan taita selkää sinne taakse. Vaan ojennus suoraksi. Kyllä. Jalasta ojennus suoraksi ja ojenna lonkan koukista ja kunnolla suoraksi asti. Hyvä liike. Kyllä tuntuu pakarasta. Kyllä. Tietää ainakin. Kaksi. Se on pyrsty. Viimeinen vaiha. Ja samaa toiselle puolelle. Nyt sulla on vasen jalka suorana. Kuminauho vasemman jalan alla. Vasen käsi ottaa kiinni siitä kuminauhasta. Ja nosto ylös. Ja vatsa tiukkana. Selkä suorana. Tarkoitus on harjoittaa meidän pakaralihasta. Joten ajattele sitä lihasta. Sä et vaan liikuta selkää ylös alas. Vaan ajatus sinne harjoitettavaan lihakseen, eli sun vasempaan pakaraan rutista sitä. Tuntuu ihan siinä pakaraan alaosassa. Kyllä. Takareen yläosassa ja koko pakara-alueella. Ja tämä on taas liike, mitä voi jatkaa vaikka kuinka kauan. Tehdään me vielä 3. Joo. Ja viime. Hyvä. Pidä se kevyyn vastuskuminauhan. Tehdään ojentajat seuraavaksi. Ja ojentaja tehdään niin, että sä otat toiseen käteen sen kuminauhan. Asetat käden tähän rinnalle. Ja sitten otat vapaalla kädellä kiinni reksun alaosasta. Kallistat sinne eteenpäin hieman ja lähdet tekemään työnnön taakse. Ja nyt liikkuva käsi läheltä vartaloa. Ei tänne sivulle, vaan suoraan taakse ja sen ylös. Se on hyvä kainalon kiinni, niin joo. Silloin puristaa kainalon kiinni, niin se menee suoraan taakse ja tuntuu ojentaa. Just niin. Ja tässä voi ottaa toisen jalan sinne taakse, jos haluaa. Saa paremman tasapainon näin, sekin käy. Tee vielä 3, 2, 1 ja vaiha. Toinen puoli. Nyt huomaa, että ei hengitä, hengitä välillä. Voi helpottaa vähän sitä liikettä, se on paljon mukavampi tehdäkin. Sama juttu tänne. Kuminauha siinä rinnalla. Kallista eteenpäin ja vedä taakse. Ja ylös. Kainalo kiinni. Tuo on aika hyvä, että kun laittaa kainalon kiinni, se tulee aika lailla suoraan taakse. Kyllä. Itse ainakin huomaa, että jos pitää pikkusen auki, niin se lähtee tuonne sivulle menneen, mihin ei ole tarkoitus, vaan suoraan taakse. Ota vielä 3, 2, 1 ja hyvä. Nyt saat tulla sinne matolle. Tehdään vielä vähän ylävartaloa, mutta tullaan tänne. Keskiraskas tai tää kevyin. Asetetaan se sinne käsiin väliin näin. Nostetaan kädet ylös ja nyt me tehdään lapaveto. Ja viedään kuminauha sinne niskan taakse. Ja pidä kuminauha koko ajan kireillä, myös siellä ylhäällä. Rinta ylös. Niska pitkänä. Rutiina käy tuolla lapoimella. Hartio. Miten se sillä on? En minä tiedä. Toivottavasti se ei kuulu ulos asti. Ja vielä 3, 2, ihan alas saakka ja ylös. Hyvä. Okei, siirrytään sitten vielä hetkeksi jalkoihin, mutta ollaan täällä lattialla. Ja nyt saat ottaa sen raskaimman vastuskuminauhan sinne. Aseta se sinne suurin piirtein sääriin keskiosaan tai yhä tuonne ylös polvien alapuolelle.
Tehdään lantion nosto ja siellä polvien avausta. Eli jalat aika lähellä toisiaan. Selkä lattiaan kiinni, nosta lantio ylös. Ja nyt jätä peppu sinne ja lantio ylös. Avaa polvia auki ja yhteen. Auki, yhteen. Työnnä lantiota ylöspäin, päästä peppua tippuun tänne alas. Löytyy peppulihaksi. Kyllä. Ja tosiaan tärkeää se, että me ei anneta takapuolen tippua alas, vaan sä työnnät lantio ylös. Kyllä loitonta isäkin tuolla laulukosyrjillä. Ja vielä 5 viimeistä avausta. 4, 3, 2, 1 ja rauhassa alas. Jäädään vielä sinne selimakuulle, mutta nyt aseta kuminauha tänne jalkateriin. Voidaan pitää tämän musta tai tarvaskain. Ja nyt saat ottaa kädet tänne ylös. Pidetään ylävartalo irti lattiasta ja lähtee tekemään polkupyöräillä. Työnnä vuorotellen vasen oikea jalka suoraksi ja koukkuun. Ja nosta ylävartaloa ylös, sormet kattoa kohti. Ja se olisi kivaa räpsäyttää tako. Toivottavasti ei karkaa meiltä. Ja oikein ylös. Hyvä liike. Ja pitkälle jalat. Ja toinen jalat. Pitkät jalat. Mulle jää vähän lyhyemmäksi näin. Kato, kun menee taas rytmissä. Joo, heti viimeisellä. Näitä on reenattu. Näitä on. Polvia lähelle käsiä. Sieltä käsien välistä kohti nenää. Ja vielä 5, 4, 3, polvi sieltä käsien välistä nenää saakka, ja 2, viimeiset, tosi hyvä. Löytyyhän se vaan. Pidä joko se raskain tai sitten keskiraskas. Kuminauha, jatketaan vielä vähän keskivartalon jumppaa, käännytään punnerusasentoon. Ja nyt me tehdään vuorikiipeilijä. Ja lantio ylös. Ja lähdet tekemään vuorikiipeilijä. Vuorotelle vasemman jalan polvi vatsaa alle. Vuorotelle oikea. Tää tuntuu. Kyllä. Ja jos ei tunnu, niin jotain on pieni. 15 vielä. Ja 4, 3, 2. Viimeiset. Tehdään vielä kerran. Joo. Loistavaa. 1 liike jäljellä. Laitetaan kuminauha nyt sinne polvien yläpuolelle. Yläpuolelle, just. Tullaan päin makuulle. Ja nyt kädet saa tulla sinne mattoon, pään vierelle. Ja tarkoituksena olisi nostaa jalat alavartalo irti lattiasta, jalat auki. Ja sen jälkeen lähdetään koukistaan vuorotellen jalka. Nenä kohti mattoa, nosta sieltä etureidet irti lattiasta. Ojenna jalat pitkäksi ja auki. Ja lähde koukistaa. Oikea polvi, kantapakaraa kohti vasen ja suoraksi. 1 jalka kerrallaan. Ja koko ajan purista jalkoja auki. Hyvä liike. Alan se leike kyllä löytyy. Kyllä. Etureidet irti lattiasta. Riittääkö hieman? Riittää hieman.
Ja mieti, kun jalat on suorana, niin työnnä varpaita sinne pitkäksi. Jalat suorana, hae pituutta. Ja kun koukistat, niin kanta ihan pakaran kiinni. Jos yltä. Ei yllä. Lisää pakaratreeniä. Tehdään vielä 14 molemmille puolille. Ja älä päästä reisiä lähelle lattiaa. Ja kaksi jäljellä. Viimeiset. Loistavaa. Ja laske alas. Vau, wow, olipa hyvä liike. Tosi. Siinä oli meillä semmoinen 10 liikkeen kuminauhajumppa. Oli. Eli saa jatkaa näitä 10 liikkeen sarjoja. 3 kierrosta. Joo, ainakin. 4. Ja joka viikko enempi. Kierros lisää aina joka viikolle. Kyllä. Pian olen kunnossa. Mitäs huomenna? Huomenna olisi sitten punttijumppaa. Seniorit kautta kaikki, ketä nyt haluaa punttijumpalle osallistua. Että voi ottaa ne vesipullot, 1,5 litran vesipullot, tai sitten osalla on niitä käsipainoja, niin ottakaa niitä mukaan ja reenataan niillä sitten. Huomiseen! Heippa! Heippa!